Mä haluan jakaa kanssasi jotain, joka on rehellisesti sanottuna yksi kiehtovimmista löydöistä, joita olen vuosien varrella terveysalalla tutkinut. Ja se, mikä ensin kiinnitti huomioni, ei edes ollut itse tuote. Se oli tarina sen taustalla. Koska tämä tarina alkaa yhdestä mielikuvituksellisimmista paikoista, mitä voi kuvitella. Kylmän sodan aikana neuvostoliittolaiset tiedemiehet ja sotilastutkijat alkoivat olla yhä huolestuneempia biologisen sodankäynnin kauhistuttavasta mahdollisuudesta. Kasvava huoli oli siitä, että tulevaisuuden sodat eivät enää käytäisi pelkästään perinteisin asein, vaan myös muunnelluilla taudinaiheuttajilla, vaarallisilla bakteereilla ja biologisilla hyökkäyksillä, jotka oli suunniteltu lamauttamaan ihmisen keho itsessään. Ja neuvostoliittolaiset tiedemiehet alkoivat esittää ratkaisevaa kysymystä. Mitkä luonnolliset biologiset puolustusjärjestelmät voisivat auttaa kehoa vastustamaan vaarallisia bakteeriuhkia? Tuo kysymys johdatti heidät vuosikymmenten mikrobiologisen tutkimuksen pariin, ja se, minkä he löysivät uudelleen, oli poikkeuksellista. Bakteerikanta, joka oli löydetty Venäjällä jo vuonna 1855, alkuperäinen löytö tapahtui, kun tiedemiehet huomasivat jotain outoa. Paimentolaiset, jotka kulkivat pitkiä matkoja, säilyttivät maitoa ja ruokaa lampaan suolista tehdyissä suolissa. Ja jostain syystä näissä luonnollisissa lampaan suolissa säilytetty ruoka ei pilaantunut. Mutta tavallisesti säilytetty ruoka pilaantui nopeasti. Tiedemiehet alkoivat tutkia, mitä lampaan suoliston ympäristössä oikein tapahtui, ja se, mitä he löysivät, oli merkittävä. Ainutlaatuinen bakteerikanta, joka pystyi aktiivisesti tukahduttamaan haitallisia bakteereja ja ylläpitämään biologista tasapainoa. Tämä löytö tunnetaan nykyään nimellä Lactobacillus acidophilus 2585. Vuosia myöhemmin Nobel-palkittu tiedemies Ilja Mechnikov oli edelläkävijä varhaisissa tieteellisissä käsityksissä siitä, että ikääntymistä saattaa nopeuttaa myrkyllisten bakteerien liikakasvu suolistossa. Hänen tutkimuksensa viittasi siihen, että tulehdus, rappeutuminen ja terveyden heikkeneminen alkoivat usein itse mikrobiomista. Mutta palataanpa nyt neuvostoliittolaisiin tiedemiehiin, sillä tässä kohtaa tarinasta tulee poikkeuksellinen. He uskoivat, että tällä kannalla oli suojaavia ominaisuuksia, joita he eivät olleet koskaan aiemmin tutkineet. Mutta edessä oli yksi suuri haaste. Jos maailma oli siirtymässä kohti laajalle levinnyttä antibioottialtistusta ja biologista sodankäyntiä, tämän kannan täytyi tulla uskomattoman kestäväksi. Niinpä tiedetohtori Galina Ivanova käytti 8 vuotta tämän kannan jalostamiseen ja vahvistamiseen. Tuloksena syntyi jotakin todella ainutlaatuista. Maailman ensimmäinen patentoitu probiootti, joka perustui kanta 2585. Probioottikanta, joka kehitettiin erityisesti kestämään antibiootteja, jotain mitä probioottitieteessä ei käytännössä ole koskaan nähty, mutta tässä kohtaa kiinnostukseni todella muuttui. Aloin nähdä käyttäjäkokemuksia ja rehellisesti sanottuna jotkut ympäri maailmaa tulleista tarinoista ovat poikkeuksellisia. Ihmiset kertovat muutoksista, jotka ylittävät kaiken, mitä probiootteihin normaalisti liitetään. Monissa tapauksissa ihmiset, jotka kamppailivat bakteeritasapainon häiriöiden ja infektioihin liittyvien ongelmien kanssa, alkoivat raportoida huomattavia muutoksia jo 3 päivässä. Noin 2 viikon kohdalla monet ihmiset alkoivat kertoa kokevansa selvästi havaittavia parannuksia ruoansulatuksessa, energiassa, immuunipuolustuksessa, henkisessä kirkkaudessa, tulehduksessa ja yleisessä toimintakyvyssä. Mutta vieläkin kiehtovampaa on, että pitkäaikaistutkimukset viittaavat siihen, että noin 8-9 kuukauden jälkeen itse mikrobiomi voi alkaa perustavanlaatuisesti palautua ja uudistua syvemmällä tasolla. Toisin sanoen tämä ei ole pelkkää väliaikaista lisäravinteiden käyttöä. Tämä on biologista palautumista. Ja toisin kuin useimmat markkinoilla olevat probiootit, tämän kannan on osoitettu jatkavan vaikutustaan vielä senkin jälkeen, kun käyttö on lopetettu. Tässä syy, miksi kiinnitän tähän erityistä huomiota. Tämän teknologian taustalla oleva yritys, Energy Max Group, ei ole mikään startup, jolla on vain tuoteidea ja verkkosivut.
Viimeisten 5 vuoden aikana he ovat jo laajentuneet 10 maahan kansainvälisesti. He ovat investoineet miljoonia tuotantoinfrastruktuuriin ja heidän tuotantokapasiteettinsa ylittää nyt 1 miljoona pakkausta kuukaudessa. Heillä on jo vuosien kansainvälinen näyttö toimivuudesta. Ja juuri nyt he ovat vasta aloittamassa vakavaa laajentumista sekä Yhdysvaltojen että Euroopan markkinoille, samoin kuin Australiaan. Ajattelepa sitä. Patentoitu tuote, täysin ainutlaatuinen tieteellinen tarina, todellista kansainvälistä vauhtia, poikkeuksellisia tosielämän kokemuksia, valtava tuotantokapasiteetti jo olemassa ja jotkut maailman suurimmista markkinoista ovat vasta nyt avautumassa. Ja juuri siksi olen tällä hetkellä erityisen innoissani, koska olemme tällä hetkellä siinä, mitä kutsuisin pioneerivaiheeksi, perustan rakentamisen vaiheeksi. Ja juuri nyt etsimme aktiivisesti avainhenkilöitä strategisilta markkinoilta, jotka ymmärtävät, mitä tarkoittaa asemoitua ajoissa. Ei vauhdin jälkeen, vaan ennen vauhtia. Ne ihmiset, jotka rakentavat perustan pioneerivaiheessa, ovat usein niitä, jotka auttavat muovaamaan sitä, mitä seuraavaksi tapahtuu. Joten jos olet yrittäjähenkinen, ymmärrät ajoituksen merkityksen ja tunnistat aidosti ainutlaatuiset mahdollisuudet silloin, kun ne ovat vielä alkuvaiheessa, tämä saattaa olla yksi niistä harvinaisista hetkistä, joihin todella kannattaa kiinnittää huomiota. Koska historia on opettanut meille jotain hyvin yksinkertaista. Suurimmat mahdollisuudet eivät ole lähes koskaan ilmeisiä alussa, mutta myöhemmin kaikki toivovat, että olisivat huomanneet ne aikaisemmin.